working. Yeah. Boom. What up? Boom. Boom, boom. Boom, boom. Tommelon parit. Pitäisikö ottaa musta makkara? Mitäs Petri? Tervetuloa Tampereelle! Tampereen mies. Se on kuule näes tässä tämmönen homma. Onko juttu. Jöötiä? Mikä se on? Aika jöötykkä. Hyvää. Oh. On todella hyvä. On tosi hyvä. Tampereelle mennään kuvailujaa. Tiedätkö siihen, mistä me tuu? Se on täällä Tampereella näin. Me on kaupin metsien poika. Metäkkö poika? Mitä metsien mies? Metsien mies kuiskailee vaan. Täällä kuiskailla. Siellä joku lapsi kattoo tänne. Meikä vaan huuhuilee täällä. On se hullu mies tuo. Ja vaan katellaan, mehän vaan huhuilee tässä, kuiskaan. Sitten välillä huhuilee, huhuu. Sitten kuiskaan. Huhuu. Kuiskaan. Se on kauppiin matka nyt. Vasurille. Kunno ruuto vaan! Kyllä lähtee! No niin, mitä se maakarilla menee? Maakari haistelee täällä havunneulat. Tämä on 2022 vuoden uutta satoa. Se on uusi sato jo. Aika chilimäinen ja pienen katkeruushavuinen. Onko metsä vähän haju? Joku tonttu on käynyt täällä syömässä. Kussut tuohon. Ihan mustaksi on mennyt. Tonttu on syönyt chiliä ja mustamakkaraa, niin kyllä on aromit kohillaan. Huhu! Joo! Kyllä! Paikalla ollaan! No niin, tonttu tulee! No niin, nyt tonttu. Arivaa tätä läppäheittoa tontun kyllä. Me aina täällä huudetaan. Tää on kyllä vähän hasardi. Joo, tuo on mentävä. Ei pysty. Joo, eikö siinä ole niitä kiviä ja kantoja? Niin jo. Haukimetsästä! Kalaa kuivalla maalla! We'll be right back.
Hyvä setti! Mun vähkö se munasuo. Nyt ollaan ässyl hei! Tuo mustamakkara jakso painaa tänne asti hei! Joo kuule niin hyvä, että sinne on tapettu monta ihmistä. Tänäänkin on varmaan 10 000 kuolluja. Oho! Joo, kummelin pojat käy aina nirhailee niin. Tää poikkia se on siellä Mäsijärvessä. Sittenhän mustaa makkaraa niin ruumiista, kun ne on tarpeeksi kylmiä tuolla. Tää on kyllä aika... hyvin mielenkiintoinen. Jep. Ei kyllä millään pyörä. Tai jollain ei oo katpaikilla varmaan. Tässä on muuten uus notskipaikko! Oho, nice! Janne, sanoppa nyt minne me tultiin! Me ollaan nyt kaupi! Kaupi Niihamassa! Oot täällä vaan puita meille! Pyhä Näsijärvin melontareitti! Onhan tää puitaat ja kaikki päätöksiä! Onko siellä hyvät antimet? Oh, kiva tuoda tää puuta! Oi, on muuten hieno näkö! On se vähän tuulinen ilma tänään. Tää pitää käydä pesemässä. Käyppä kuule vähän huiluttamassa Näsijärvessä sitä. Siinä on makaratikkumele ja toinen. Tää voi vielä polttaa. No niin, se on saunas käyty nyt. Kaupi on jo sauna korkattu. Vähän pipo päästä porukkaa, mutta ei se mitään haittanut. Hyvät löylyt ja hyvät vedet.
Kerropas Janne meille nyt Miao Tammerkosken tarina. No se lähti siitä, kun sukulaiset tuli tänne Suomeen hattaraa ja sitten se hattara tippui tuohon järveen ja syntyy Tammerkoski. Se on siitä hattarasta lähtöisin tuolla toi lokki, niin se on meidän lemmikki eläin, joo, se syö meidän hattaroita täällä joka päivä. Onko ne hattarat mitä koskenpäitä sitten? Joo, siinä on toi patsas, niin se on se koskenpäästä irronnut. Niin me veistettiin tossa enon kanssa tommoneen nainen. Se on siellä tattelua. Se tykkää tommos nuorukkaista naisista. Joo, kuule silloin teistä. Eiköhän me jatketaan matkaa kuule, niin päästään tonne keskustelua. Jatketaanhan matkaa tulee Kalijalle! Siinä on temppu rataa.